Terveisiä täältä isosta maailmasta. Kuva on vähän sumunen, mutta kun ottaa lähemmäksi, niin näkee paljon paremmin, missä ollaan. Mä en tiedä, minkä takia suomalaisten kuvamaailmasta on niin sumunen. Johtuuko se jostain pelosta, Yleisradiosta, äidinmaidossa annetusta lottovoitto hölynpölystä? Onko se omasta tyhmyydestä, että meillä on sellainen kulttuuri, missä ei se sanoa vastaan? Mutta se kuva on aika sumunen. Oikeasti ähmisen sumunen. Samanlainen just kuin meidän valtion TV ja valtion kirkko ja valtiokorruptio väittää. Suomi on tämmönen vailla pohjaa oleva Pohjois-Korea. Se ällöttävät ihmiset kertoo valheita. Suomalaisissa pitää olla jotain oikeasti aika psykologisesti vialla. Iso osa kansasta yhä uskoo tämmöiseen. Ei se pelkkää pelkoa tai naijuutta ole, vaan se on ihan oikeasti aitoa niin tyhmyyttä. Semmoista, että jopa korkeasti koulutetut akateemiset ihmiset väittää sokeasti, että semmoista niin faktoilla todistettavat, mistä on tuhansia näyttäjä, niin se ei ole totta. Vaikka niin meidän lastensuojelurikokset. Sen täytyy olla ihan vitun urpo kansakunta, että jotka vielä lähtee puolustamaan tämmöistä totalitaarista systeemiä. Siinä nyt päivän aatukset täältä. Päätetään aika on. Tässä noin eri. Kiitos.